Tänne ihanaan ASMR-videoon. Hei, pienit. No niin, sitten tällainen ensimmäinen on tällainen slowpoke. Oi ripuli rapuli, nyt se slowpoke tippui sieltä. No ihan sama. Sitten kuunnelkaa ja ihastukaa. Upsis! Nytten sitten olisi niinku vuorossa vois olla sitten vaikka ei vielä nyt katkes terä ja Matti tippuu, ei mitään. Misteri tuotu pois. Ha